Tässä on nyt tätä levijauhetta. Tehdään tämmönen levijauhepommi. Eli tämmönen joku pieni pullo vaikka. Sinne tätä. Mielellään kaikki. Sitten näitä on laittamaan vettä. Sitä saa vaikka järjestä tai jostain sitä saa. niin. Järvestä sitä on helppoa ottaa, kun upotat pullon veteen. Laitat silleen, ettei se ole aivan täynnä vettä. Koska jos se ei ole aivan täynnä, niin se posahtaa kovemmin. Teistä piuttaa. Juuri näin. Nyt laitamme tänne pulloon vettä. Jutusta yksinkertaisin. Se on hälytys. No niin, nyt on pullossa vettä. No niin. Nyt meillä on tässä tätä vettä. Nyt se alkaa turpoamaan ja sitä nopeammin alkaa turpoa, jos ravistat sitä. Nyt se ravistellaan tätä. Kohta se varmaan räjähtää. Tai sitten se joutuu heittämään. Jommin kummin. Jommin kummin. Jos et laita niin paljon leivijauhetta, niin sitten joudut kyllä. Heittämään. Niin. Äsken testattiin. Tää alkaa olla aika kovaa. Joudutaanko me heittää sen? Voiko se olla? Tästä ei. Mielellään se joutuu yleensä heittämään. Joo, no. Sehän on parempi. Se on just paras. Niin on. Elikkä tavallaan niinku se ei jää sattumanvaraisesti vaan silloin kun sä haluat räjäyttää. Elikkä heität se johonkin kovaan, niin se räjähtää. Niin, vaikka betoniin tai johonkin sellaiseen. Tai johonkin mihin vaan. Tää nyt keksitään. Me saattaa joutua heittämään se betoniin. Kaikki vielä. Nyt odotellaan sitä turpoa vähän aikaa. Kohta se varmaan räjähtää. Näin. Tää on hyvä ihminen. Kohta se räjähtää. Tai sitten me heitetään. Ai vittu kun on poskitkin. Vai heitetäänkö me sen? Se mä nyt tiedän kyllä jo. Ei tää räjähä nyt ilman vielä mitään, mutta No, heitetäänkö? ei vielä. Otetaan, että se turpoo tarpeeksi kovasti. Posaaks tässä vähän kovempi. Juu. Mitä vitu ykiä tänne nyt tulee? Eli ykä, eli valittaja. Just. Juu. Eli vielä ei ainakaan heitetä. Ei vielä. Tää kovempi, sitä parempi räjähtää. Juu, eli Räjähtää korvain. kohta saatetaan heittää se. Eikö? No, heitetään nyt. Heitetään kuitenkin tällä kertaa se. Kohta. Niin. Tällä kertaa nyt joudutaan tää heittämään, kohta heitetään. Juu. No kyllä meidän kyllä kannattaa heittää. Äskenkin se posahti niin hienosti. Niin hyvin posahti vaikka. Mä otan ilmapallon tähän pyörään vähän nyt sillä lailla. Juu. No, kokeillaanko kohta? Jos virkkuu. Ei. No, kokeillaan kohta. Mitä? Olli. Juu, kokeillaan kohta heittää se. Toivottavasti Olli kuulee posauksen. Kyllä varmaan kuulee. Varmasti. No. Heitä. Toivottavasti pian pääsee heittämään. Ei vittu ne sanoo. Paskat mitä se on. Niin. Se on parempi videon kannalta. Niin. Laitahan pallolle. No, kokeillaanko? Nyt voidaan. Tää ihan hyvin kova. No niin, nyt on hyvin. Siinä oli hieno posaus.